Seuraavaksi näytän yksinkertaisen tavan tehdä FG-solmun. FG-solmun haaste on se, että kuitusiima pitää olla jännityksessä, jotta solmu saa tehtyä kunnolla. Ensimmäiseksi kuitusiiman päähän tehdään silmukka. Näin. Silmukkaan pujotetaan joku paino, tässä tapauksessa kalavaaka, ja siima viritetään kulkemaan polvien yli. Vapa on vapatelineessä ja näin tämä paino kiristää siiman. Sen jälkeen otetaan yksikuituinen monofiilisiima, asetetaan se poikittain kuitusiiman ylitse, pyöräytetään toiselta puolelta alitse ja sen jälkeen taas toiselta puolelta alitse. Tämä toistetaan molemmilta puolilta 10 kertaa, eli yhteensä 20 kertaa. Vuorotellen ylimenokohdan oikealta ja vasemmalta puolelta aina alakautta kiertäen. Tämä on solmun ensimmäinen vaihe. Ja tässä näkyy, kuinka punoutuu tasaisesti tämä kuitusiima tähän monofiilin ympärille, ja sitä ei tapahdu, jollei siima ole kunnolla kiristyksessä. Ja vielä kerran. Siinä on valmis punos meillä alkuvaiheeseen. Seuraavaksi poistetaan paino täältä päästä ja aletaan tehdä tähän tämmöisiä puolipolvia, jossa jää kuitusiima ja tämä tapsisiima jäävät rinnakkain tänne polvien alle. Tehdään aluksi 3 polvea, kiristetään. Aha, siinä mä menen väärin, noin. Ja sen jälkeen voidaan vielä tätä solmua pikkasen kiristää. Ja sen jälkeen trimmataan yksisäikeisen siiman vapaapää poikki, noin. Ja tehdään vielä muutama polvi tähän, vaikka 3 polvea. Näillä ei ole solmun lujuuden kannalta merkitystä, niiden tehtävä on ainoastaan estää punoksen purkautuminen. Noin. Ja lopuksi voidaan vielä leikata poikki tämä aivan tuolta juuresta noin. Ja näin meillä on valmis solmu. Tämä voidaan vielä vähän kastella ja pikkusen kiristää, mutta tämä ei lähde tästä liukumaan mihinkään.